No niin, tervetuloa mukaan seuraavaan Dark Souls 1 remasterin. Mä en tarvitse alkaa nimittämään tätä erikseen remasteriksi. Tervetuloa mukaan Dark Soulsiin, seuraavan jakson Dark Soulsia. Tolla on se Uchikatana. Mä en vaan tiedä tota, että pitäisikö mun tappaa se saman tien vai no puhutaan sinut ainakin ensin. Well now. You seem to have your wits about you. Hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. No, en näkö nää kaikki naulaa tässä Dark Soulsissa. Everything is for sale, mutta se ei siltikään mystä sen Uchikatana. Sillä on kaikenlaisia aseita täällä, mutta minä en välitä niistä mistäkään. Residence Keys mä saan, kun mä tapan sen ja Reparboxin ja Bottomless-boxin mä pystyn saamaan sitten myöhemmin. What a waste of time. Go and fall off a cliff. Mitä sanoit? Gone mad, have you? I'll hit you, you lousy rat. Julia! Julia! Ai! Onneksi se mikä hyvä taistelija. Julia. Oh. Ja noin, mulla on mun main ase saatu. Pidetään nyt vielä toi broken straight suoritus. Sitten voidaan mennä jatkamaan eteenpäin. Voidaan jatkaa eteenpäin. Mutta kuten sanoin viime videossa, niin tämä on lähinnä vain läpijuoksu. Mä en tapaa mitään ylimääräistä, mitä ei tarvitse tappaa. Mä niin muistan, kun mä pelasin tätä ekan kerran. Tää kohta tuntui niin mahdottomalta. Vähän. Ja pyrin välttämään vihollisen tappamista, koska au. Koska mä en hyödy niistä mitään. Tästä tulee seuraavan ekan bossin jälkeen mä saan ihan junon, niin mä yritin panna kontrolliin. Mun ei varmaan tarvitse tappaa se kristallisarika. Sitten saa jonkun twinklin taitana, että mitä mä en tarvii. Ei, mutta tässä pelissä pystyy tota upgradeamaan nyt armorita. Mä muistut, mitä on mahdollista saatu tarvita. Ai, chunkki, okei. Okay. Onko siitä mukaan aina sun chunkki? Mut niin, mä pyrin välttämään vihollisen tappamista, koska se on vaan ajahukka. Ja mahdollisesti vaan tuhlaa mun estuksia. Nää mä tapaan, että ne jää häirissä mun seuraavassa bossissa. Ja toisin kuin tota Elden Ringissä, niin mä en tässä tota anta se jo alaspäin ja tota väistönoppi, vaan se on pelkkä väistönoppi, niin se slaidaa noin alas. Niin, toisin kuin Elden Ringissä, niin mä en pyri tappamaan yhtä bossia per video, että jos ei tule bossia yhdessä videossa, niin sitten ei tule. Ja ohi. Pyrin tästä tänne. Tässä pystyy kiipaamaan pikkasen nopeammin. Ihan hirveesti. No. Itse mun ei sit mun tarvis. Ai, kylläpä pitkä wind-up tossa. Tää on kyllä niin. Ai, au. Sehän sattu. Mä yhtään tykkään tapella niitä bossia näin heikkona. Ai! Jos mä en pääsin ollenkaan, mä vaan jäin odottamassa se tekis iskun. Ja lähes niinku paine alta. Voisiko se mennä pois sitä mun? Joku se ottaa vähän vahinko. Ai! Että kun mä otan näin paljon vahinkoa. Thank you.
Ja bleed. Very nice. Uskon, että mä rollasin tuon aivan liian ajoissa, mutta tässä pelissä toi iframe on nämä. Paljon anteeksi antavaisin, mutta... Joo, ensimmäinen bossi, no tutorialle bossin jälkeen. Pitäis kyllä ammata. Ai niin, tässä pelissä muuten ei tosiaan tule noita bonfireja heti bossin jälkeen, että mun pitää nyt mennä tuolla näillä bossisieluilla. Tuonne seuraavaan paikkaan, seuraavalle bonfirelle. Ei mun tarvi sulle puhua. Mä varmaan kuolen tässä. Mä en ole ikinä päässyt tästä ilmattomalta vahinko. Mä en tiedä miten niissä speedrunneissa sen tekee. Okei, mä selvisin. Ehkä... Tässä oli, tai mikä tää... Light... Equipment lore auttu. Älä vaan putoa alas. Toi näyttää kyllä niin... Sillä, että se sattuisi mun varpaisi. Joo, selvisi. Sitten otetaan lisää dexterityä. Tässä pelissä ei ole yhtään niin tärkeää toi heltti, kun se on Elden Ringissä. Otetaan sitä aina pikkuhiljaa. Ai niin, turha mä painan tuota juoksunappia tuossa kohtaa pohjassa. Otan tässä pari... Tämän näin kerran tässä. Mä yleensä itekseni tota... Otan tästä montakin leveliä. Sitten näitä tikkaita ei tarvitse edes mennä alas, kun vaan hyppää alas. Otan taas yksi limarin leveli, kun se oli... Sen verran hollilla tossa. No, pikkusen heltti. Tänään näppäimet taas toimi. Joo, mennään eteenpäin. Mennään... meidän blacksmithille. Ja voidaan mennä tästä suoraan. Sitten nyt tulee taas muuta ilmanainen sielu, mutta ehkä mä nyt selviän sitten mukaan. Katsotaan, että se tulee sieltä alas. Ja mä en tosiaan tapahtunut. Tai ota Drake Swordia. Vaikka se olisi erittäin tehokas tähän alkuun. Tulles nyt. Mä luulet voi kyllä ottaa Claymore, en tee mitään. Sieluja, erittäin kiva. Ai niin, mä muistun katsotaan, että tässä pelissä on tää mekaniikka, että... Nää bonfaret pitää kiinnata, että mä saan enemmän noita estuksia. Se Firelink Shrine, niin se... Bonfire antaa mulle sen 10, mutta nämä kaikki muut antaa 5. Ja semmoset bonfiret, missä on lähettyvillä se Firekeeper, niin niistä tulee tosiaan se 10. Ja just äkkiä tonne. Ennen kuin toi tyyppi menee pistämään ton oven kiinni. Basement key. Nää. Ai, miten toi osuu? Jaa, se tuli tuollekin tyyppi. Otetaan tonni se enää. Ja ohi. Ja ei ollut stamina. Tuleeko näissä kukaan muu luoksi, kun mä hiila? Ei. Noi. Ragdollit tässä pelissä. Jos mun tarvii joskus tulla takaisin, niin onpahan tuo reitti tuossa auki. Ai niin, mä unohin muuten vaihtaa tähän hahmo silmien väri. No nyt ne on tommoset... Jaa, sehän tulee äkäiset sieltä. Ja nyt se tulee tavallisesti sieltä... Tai se on valmiiksi yleensä tulossa, eli miksei se nyt tullut sinne? Mun tiedä, sillä silmien värillä tarvitse olla mitään väliä. Koska mä oon aina holouna, niin... Olis joka tapauksessa mustat. Köhö.
Vähän tää tuntuu tahmemmalta kuin muistin, mutta tää menee erittäin sulavasti kuitenkin. Tää menee sulavemmin kuin tää tuntuu. Saanko mä muuten level upin? Tommi jo. Putsku parisataan. Tässä pelissä ei ollut tosiaan sitä mitään myyntisysteemiä, ne pitää käyttää taskusta. Ja tässä Remasteredissa on tää, että pystyy kuitenkin valitsemaan, että kuinka monta näitä haluaa käyttää. Mä nyt käytän yhden... Riittääkö toi? Joo. Yksi pointti helttiä, niin tuolla päästä pärjätään hetken aikaa. Olisimme tässä kohtaa edes ottaa sinne paljon nyt. Ja tuolta pystyisi ostamaan ton Crest of Arthuriaksen, minkä mä hyvin usein ton reikin avulla grindaisin, mutta mulla ei ole minkäänlainen kiire vielä saada sitä, joten mennään avaamaan täältä tää oikotie. Ja itse asiassa mä voisin mennä... Mä kyllä ehkä voisin haluta itselleni jonkun pikkusen upgradea tähän aseeseen. Tämä on toi tyyppi, ei muuta resettaa kun... Ai, au. Istuin kun mä edes ollenkaan tohon bonfirelle. Toi... Aina hirveästi korkattu toi hyppy. Nyt pääsen takaisin Firelink Shrinelle. Itse asiassa mä voisin mennä käymään hakemassa tosiaan tän mun offhand-aseen saman tien. Se on aika vaarallinen paikka, mutta... Ai niin, lautarekin muuten tulee. Sen tuleminen liittyy jotenkin siihen Firekeeper-sieluihin. Pitää ottaa, mun piti varoa ottamasta jotain. Mä muistan, että mikä se oli. Se tulisi tähän, jos mä pieksisin ne gargoilit. Ja täällä olisi Firekeeper-sielu odottamassa, mutta mä en tiedä, kannattaako mun, uskallanko mä ottaa sitä, koska mä haluan potkia lautarakin alas tosta ilman, että mun tarvii tapella sitä alasta, niin. Kai mä voin ottaa se. Tossa olisi voinut lehpätä alas, mutta... No, kerään länsäsieluja. Avataan tää. Avataan tosta sieluja. Kääntää ympäri. Haetaan tältä vaan se Paringduckeria. Tuossa on estukki. Paringduckeria se Firekeeper sielu. Sen pitäisi... No, jos tän nyt kusee sitten ja se tappaa sen mun Firekeeperin tuossa nyt tämän takia, niin olko? Minä tapaan sen sitten. Invadan sen maailman sitten, mutta... Koska Blight-taimessa on yksi, minkä se... Au, sehän tekee vahinko. Ne ehkä kannattaa vain hilata, kun ei pysty liikkumaan samalla. Saa tulee nyt lähemmäs. Ani mun toi lähin bonfire, mutta oli siellä... Andren luona, Blacksmithin luona. Jos nyt kuolen, niin se heitä muuta kanssa Firekeeperille. Eiku... Firelink Shrinelle, mikä olisi lähin bonfire. Tänne. Please. Äkkiä. Tuonne. Au. No niin, just niin. No, ei tässä sinänsä haittaa. Pikkunen matka vaan. Enemmän pidempi matka juostuvana. Mutta
pitkä matka, mitä mun ei olisi tarvinnut juosta, jos mä olisin vaan istunut saman tien sinne. Plus mä olisin sanonut enemmän estuksia. Vaikka eipä nyt niistä nyt mitään pulaa ollutkaan. Ja mä en hae sitä pärindäkkeriä sen takia, että mä tarttisin sitä mihinkään. Mä haen sen sen takia, että se kuuluu tähän mun puiltiin ja mä pystyn hakemaan siihen nyt. Plus mä en tykkää siitä, että mulla on tää Broken Straight Sword mun kädessä. Et tyylin takia. Ihan vaan puhtaasti tyylin takia. Aina tuossa ylhäällä on muuten yksi sielu, kun tonne se on. Joo. Jos nyt vaikka istutaan tohon. Mut mistäs mä saisin niitä... Niin no kai on... mut... Niin vaikka Andre myis niitä, niin mun pitäis kuitenkin sit saada siiluja sitä varten, että mä pystyn ostamaan ne. Ne on muussa 800 kipaali. Mut se on erittäin tärkeetä, että mä saisin... Tän aseen tupattua sitä karkoilee varten. Miten mä muuten nostan tätä ylös? Sain muista nostaa nää ylös. Mä olisin melkein hakemaan se. Menisin taas mennä suoraan vaan juostosta. Vähän liian aiksi. Voisin minä hakemasin Thief Maskinkin. Se on kyllä ihan kamala paikka, mä tykkäsin sitä yhtään. Vielä kamalempi kuin tai pelin ihan heti alku. Firelink Shrineissa seuraavan paikkaan. Mutta tää peli onneksi muuttuu paljon helpommaksi sitten myöhäisemmässä vaiheessa peliä. Taas mä yritin... Aha! Yritin rollia juoksusta. Mä oon aika alilevunen tänne paikkaan, että mun pitäisi olla jonkin verran enemmän hilttiä, niin kuin mä tunten. Ja jonkinlainen kestävyyskin olisi ihan jees. Niin kuin armoreiden suhteen. Noniin, ei yhtään osumaa tossa. Ja tässä on se parringdakkeri. Mut kerta tänne asti tulen. Au. En mä olisin avattu oikotien tossa, jos mä nyt vaan silviin sinne asti. Mä yhtään ikinä muistuttaa, että miten tonne pääsee, mut... Se on sitten oman aikansa ongelma. Sekreti toi Green Titanite Shardi. Tossa. Käy vaan hakemassa se. Joo, kyllä. Enempää mä en tällä joku tehdäkään. No kerrallaan luutti sen verran, mitä mä pystyn. Täällä mä voisin käydä tappamassa yhden NPC ja saada siltä toi siili ja sillä avata toi, mut... Se on oman aikansa ongelma. Noin siinä. Aiku tuolla oli vielä toi... Ring of Sacrifice. Tää on kyllä älytön määrä näitä vihollisia. Enemmän kuin missään puolessa pelissä. Ne aree Ring of Sacrifice. No siitä neljäs kuolema. Thank you.
tullaan tonne paikkaan takaisin sitten paljon myöhemmin. Nyt mulla on se Barring Duckeri. Millä mä pelataan toimi. Mä pystyn pärrymään tällä. Esillä mä ihan hirveesti tuun hyödyntämään tätä. Ehkä jotain NPC-inventoreita ja viimeinen bossi, mut siinäpä se taitaa olla. Nyt pitäis sitten mennä sinne... Niin, Lover Undead Burgi. Sinne pääsee... No kierretään täältä. Mulla on se avainkin jo, niin mulla ei tarvitse tehdä skippeä. Voisiko se mennä pois siitä? Tää on niinku yksi ärsyttömyyssä kohdissa koko pelissä, kun ahtaat tilat, pienet paikat, missä pystyy helposti putoamaan pois. Ja se on täynnä vihollisia. Ihan heti pelin alussa on niinku vaikeimmat kohdat koko pelissä. Au. Ja istutaan tähän, niin jos mä kuolen, niin... Mä en tarvi juosta nää koko matkaa uudesta. Eli täältä. Se on lyhyempi matka mennä tosta suoraan ylös. Mut siinä on se lohikärmä, niin... Tää on yritetä ollut. Tää on turvallisempi reitti, vaikka tässä on paljon enemmän vihollisia. En mä nyt ehkä siihen yhteen lohikärmeen sylkäsyn kuolen, mut... Yleensä mä oon varmaan itse mennyt tapasi sieltä. En muista. Mut päätin nyt tällä kertaa mennä tästä. Itse yleensä mä oon varmaan muuten lähinnä hypännyt sinne suoraan. Enkä ole edes mennyt täältä. Se on aina niin tuskallista muuten katsoa, kun ihmiset, jotka on uusia tähän peliin, menee näitä tikkaita alas. Pysykö mä muuten lopettaa tänne? Ne. Ylöspäin tietenkin tää pitää mennä näin. Metal Gear Solid 3 musiikit alkaa soimaan, mutta ne menee alas kuin tällä tavalla. Tässä saadaan oikotie auki. Tarvii jostain koko matkaa aina takaisin. Vaikka tästä ovesta meneminen onkin. Vähän rasittava. Tää on kyllä niinku yksi. Etkö suostu hyppäämään siitä yli? No et. Tai koska mä olin vaihe tässä pelissä. Vielä pahempi kuin se heti peli alku. Jonka mä nyt sanonkin jo kertaalle. Oliko se tiffimaski tuolla vai oliko se täällä? Ainoa kestää liikaa. No niin, mä kuolen tähän näin. Jossain täällä oli mailbreakeri myöskin. Se oli joko tossa tai sen tuolla on se tiffimaski. Mun pitää varmaan kyllä harventaa tää porukka tossa yksitelle. Tosta muuten tuu mitään. Ai, vähän iski nopeasti. Vaiheessa targettiin. Jaa, te seuraatte tänne asti. Ja taas märkki rolli. No tuolla on... Tai sit se on tosiaan tuolla. Joko mailbreakeri tai tiivsetti. No se olisi tossa ja toi tyyppi väistäisi tossa heti pois. Haetaan se sieltä. Toi oli mitään kuudes kuolema. Joku pitänyt kirjaa. Tos mä vaan menin noiden koirien ohi ja haen ton nopeesti. Tässä tässä tulee
turha kuolema uudestaan. Kuulisitko sä pois sieltä? Ai kun nää kaikki tekee bleedia muuta. Ootko sinä? Ei, sinä oot se meidän trackeri. Eli turha kuolema uudestaan. Tässä ei oo mitään tehtävissä ilman poise. Eli mun on pakko harventaa kaikki nää pikku... Ellei mä sitten... Mä juoksin tonne alas. Hyppään pois pelistä ja tuun takaisin, sitten mä oon deaggronnut kaikki, mitkä siellä aikaisemmin on ollut. Kyllä just tämmöset nää tyypit seurassa tänne alas asti. Ehkä se oli siinä alkuperäisessä. Mä oon muuttunut näiden, mahdollisesti muuttunut näiden käyttäytymistä. Mä en yhtään tiedä, mitä tossa tapahtui. Älä tuu blokkimaan siihen. Sehän räsähti jotenkin ikävästi. Nyt ei pitäisi olla mitään mun perässä. No. Tulehän nyt tänne. Ai jaa, te kaikki tulet nyt sitten kuitenkin. Ette voinut nähdä mua. Ai ja nyt mulla on selkä tohon päin. Ei. Ai. Tästä tuu mitään. Tuolta jos mä saan sinne kaikki houkuteltua pois tuolta, niin sit mä voisin juossa sinne ovelle. Tai siis sinne. Hakemaan sen seti. Sitten kaikki tää vaiva niinku yhden hemmetin maskin takia. Ehkä mä voin pitää sitä sittenkin päällä, mutta ehkä hyppäsin alas. Ai niin nyt mulla ei sitä blokkia muuten kuin Straightswordissa on se blokki. Tosta ja tosta ja tolla ja tolla. Tää kattoo molempia käsiä. Ei, tää on kyllä... Piirit mut ihan täysin saman tien. Mä sanoin, että ei kukaan mua välttämättä näkis tästä, mutta ei. Sitten kun spawnaa paikalle. Ei tästä kyllä nyt tuu mitään. Tää ei helpotu yhtään. Ihan sama miten paljon mulla enemmän helttiä tai... Väärin happia sekä ei auta yhtä. Mä kyllä vaan juoksen niin paljon hitaammin. Onko mulla fat rolli? Ei, mulla on medium rolli. Kattoo auttaaks tää. Tää kyllä auta mitään. Ideanahan olisi tota, että mä en ottais vahinko. Aika malla, kun mä pelin tän pelin. Ekalla... Itse mä taisin pelata tän pelin läpi. Joo. Pelasin tän pelin läpi ensimmäistä kertaa. Sillä Skylla. Enkä siis Tenrolla. Niin tota... Mä vedisin medium rollilla. Mä ajattelin, että se sopii sille. Sillä ei ole mitkään kuitenkaan niin light-armorit. Että sillä on medium-armorit, niin medium-rolli toimii. Yes, siellä meni pois siitä. Enkä olisi edes tarvinnut näitä armoreita. Voiko te mitään vahinko? Sitten kun mä ajattelin, että niin kuin, no tapaa mut sitten. Sitten ne ei tee mitään vahinkoa, ne pysyy pois. Siis kun mä ajattelin, että no mä menen avaamaan sen oikatien, niin sitten ne tulee sieltä sitten. Mut joo. Yes, sain sen. Kapraa mä en tuu pieksemään. Koska mun ei tarvi. Olisiko täällä jossain tota... Toklella?
Nämä on kevyemmät. Ei tietenkään riitä. Väärin nappia edelleenkin. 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 No niin, nyt on fast roll. Ja tosiaan en aloita tiiffinä, että saisin tämän setin ihan vaan sen takia, että, tai siis sen takia, että saisin ton maskin. Koska tiiffi ei ole optimaalinen näille stateille, mitä mä tälle haluan. Joo, sitten. Mä kyllä taaskaan muuten muistunut katsoa tuota, että... Oho, 31 minuuttia. No, ok. Jos mä nyt ensi kerralla muistaisin katsoa, että monen aikaa mä aloitin. Toinen näyttökin voisi kyllä olla ihan kätevä, niin voisi sieltä katsoa vilkulla suoraan. Mut joo, kiitos kun katsoitte. Ensi jaksossa mennään tappelemaan. No kai se pitää mennä pieksemään ne gargoylit. Mut sitä ennen pitää upgradea tää asia. Mä saatan tässä välissä nyt grindata muutaman levelin tuolla ylhäällä, niin mä saan ostettua kaikki ne upgrade-materiaalit, mitä mä tarvin tän katana upgradeaamiseen. Siihen asti jatketaan silloin sitten.